Joo, hyvät naiset ja herrat, niin mulla on tosiaan ilo ja kunnia saada kertoa tämän kantaverkon 90-vuotisesta taipaleesta ja sen ensimmäisestä osasta, Rautarouvasta erikoisesti. Ja minkä takia mä täällä olen, niin sitä mä oon vähän ihmetellyt ja mä oon ajatellut näin, että toi meidän viestintä on silleen miettinyt, että mä oon niin vanha, että mä ehkä jotain muistan noilta ajoilta. Mutta en mä niin vanha sentään ole, ja ehkä tässä toinen selittävä syy voisi olla se, että sekä tämä Rautarouva että meikäläinen jää tänä vuonna eläkkeelle. Mutta tosiaan se Rautarouva viimeinen pätkä niin poistuu tänä vuonna käytöstä, ja te voitte kaikki ihailla Rautarouva kakkosen näitä hienoja pylväitä tuolla Lahden moottoritien varrella. Mutta ennen kuin mennään tähän esitykseen sen tarkemmin, niin katsotaan vähän ensiksi tätä valokuvaa, tätä hienoa vanhaa valokuvaa, ja jossa nuoret rohkeat miehet on kiivennyt tuohon upouuteen Rautarouva-tolppaan. Että tämmöiselle nykyajan työturvallisuudesta vastaavalle ihmiselle, niin tähän on ihan hirveä kauhistus. Että noi kaikki ihmiset on tuolla tolpassa ja kuka missäkin asennossa, ja eihän niillä ole mitään, millä ne on kiinni. Et nykypäivänähän pitää aina olla kiinni, kun jossain tuommoisessa korkealla paikalla työskentelee. Tämä rohkeus varmasti olikin yksi niitä arvoja, millä tätä Rautarouvaa rakennettiin. Eli se vaati aikamoista sisua nousta tuonne, ja sen takia ennen kuin nämä ihmiset pääsivät töihin, niin ne piti tällainen näyttökoe suorittaa, että uskaltaa kiivetä tuonne pylvääseen. Että tosiaan se rohkeus on ollut yksi keskeinen arvo, kun tätä kantaverkkoa työmaita on perustettu. Ja sitten toinen arvo, mikä siellä varmasti on, niin on toi kova työn tekeminen. Eli nämä ihmiset, jotka tänne töihin tuli, niin nehän ei ollut tämän alan ammattilaisia, mutta suomalaisia, lähinnä maalaisia ihmisiä, jotka on aina tottunut tekemään töitä. Ja työn arvostus oli varmasti yksi keskeinen arvo. Ja sitten ehkä kuitenkin kaikkein tärkein arvo, mikä näillä ihmisillä oli, niin ne ties, että tämä tehtävä, mitä ne tekee, niin on todella tärkeä, voisi sanoa jopa pyhä tehtävä. Eli nehän oli tuomassa Suomea tähän nykyaikaan. Ja tämä mun esitykseni, itse asiassa sen sisältö onkin pitkälti tätä, että kautta vuosikymmeniä nykyaikana ja vielä tulevaisuudessakin, niin tämä työ on tässä pohjalla ja erittäin tärkeässä roolissa, kun me ollaan siirtymässä puhtaaseen sähköjärjestelmään. Katsotaan sitten tuommoista kuvaa, eli nyt mennään sinne historiaosaan. Että mun esitykseni käsittää kolme kohtaa, että yksi oli, tässäkin on kolme, joo, mutta ensin on tämä historia, ja sitten on tämä kehityskaari aina täältä 20-luvulta sinne tähän nykyhetkeen. Ja sitten sen jälkeen kolmantena osana niin yritän kertoa tästä tulevaisuudesta, ja tämä edellinen puhuja kyllä pitkälti vei ne mun sanat suusta, että aika paljon voi allekirjoittaa, mitä tuossa jo tuli esiin siitä. Mutta mennään tähän kantaverkon historiaan. Tässä kartallahan on ihan keskeisessä roolissa niin toi Imatra. Että tämä Imatra oli jo silloin, kun Suomi kuului vielä Venäjän vallan alle, niin se oli monien ulkolaisten, saksalaisten, venäläisten yhtiöiden himon kohteena. Ne kaikki, niillä oli sama business plani, eli tehdään tuonne voimalaitos tuonne Imatralle ja sitten viedään se sähkö Pietariin.
Ja tämähän oli suomalaiselle ihan hirveä kauhistus, ei nyt missään nimessä, että jos se nyt sitten jossain pitää käyttää, niin käytetään se sitten täällä Suomessa, mutta missään nimessä ei Pietariin sitä sähköä viedä. Ja Suomi onnistui kamppailemaan sillä lailla, että sitten itsenäistymisen jälkeen, niin en mä tiedä oliko ensimmäinen laki, mutta hyvin sinä vuonna niin jo säädettiin laki, että sähköä ei saa viedä ulkomaille. Ja se oli kyllä tuon Pietarin blokkaamisen takia. Tämä valtio perusti myös semmoisen Koskivoima-toimikunnan, joka sai tehtäväkseen niin kuin laaja-alaisesti miettiä sähkön käyttöä Suomessa ja tai vesivoiman hyötykäyttöä Suomessa, ja tietysti niillä katseet aika pian myös kääntyi sinne Imatran suuntaan. Mutta tästä Koskivoima-toimikunnasta niin sen verran, että perustajia jäseniä oli muun muassa Risto Ryti. Ja sitten myöhemmin sinne tuli mukaan myös Väinö Tanner, että meidän kantaverkon synnystä on päättänyt sen aikaiset huippupolitiikot. Ja tällä toimikunnalla oli alla semmoinen Koskivoimatoimisto, ja siellä sitten tehtiin laskelmia tästä Imatran voimalaitoksen hyötykäytöstä, ja hyvin pian tultiin siihen tulokseen, että tarvitsee rakentaa koko Etelä-Suomen kattava verkko niin tuonne Turkuun kuin Helsinkiin asti. Että kaikki Turku, Helsinki, Viipurihan oli silloin iso suomalainen kaupunki myös, niin että nämä kaikki kaupungit on saatava kuluttajiksi, jotta toi yksinkertaisesti kannattaa toi voimalaitos. Tämä sitten sai tämä ehdotus niin hyväksynnän niin valtiovallan suunnalta kuin sitten myös siihen aikaan maaherrat niin kuin päätti näistä lunastusasioista, tämä sai sitten luvat ja lähdettiin rakentamaan sitä yhteyttä. Ensimmäiseksi tietysti oli vuorossa noi perustukset ja perustustöitten niin kuin sitten ohella niin käynnistettiin siis vuonna 1925, niin tämän teräspylväiden ja sitten tuon voimajohdon johtimen eli sen kupariköyden niin tarjouskilpailut, ja siinä on sellainen mielenkiintoinen juttu, että se saatiin siis yli 50 tarjousta tästä teräksestä, ja sitten halvimmat tarjoukset oli ulkomailta, mutta sitten tämä Koskivoimatoimisto ehdotti, ja sitten ministeriö päätti, että joo, ne tilataan kuitenkin Suomesta 4 yritykseltä. Sama kävi kyllä sitten tuolle kuparijohtimelle, että sen toimitti taas Suomen kaapelitehdas. Ja tällä lailla, tämä oli yksi, siis ei oltu EU:ssa, niin pystyttiin näin toimimaan, että meillä ei ollut direktiivejä. Mutta kyllä tässä oli hirveän hieno asia siinä, että me saatiin sillä tätä tietämystä ja know-howta niin tämän materiaalien tekemisen osalta, kun sitten myös varsinainen työ, että se työhän teetettiin myös suomalaisin voimin. Ja suomalaiset insinöörit suunnitteli pylvät, ja siellä oli valtava takaisin kytkentä siellä työmaalla, että ei ollut semmoista asennetta, että insinöörit tietää ja duunarit ei mitään, vaan siellä kuunneltiin hyvin paljon, että mitä ne ihmiset sanoo, koska kaikki oppi. Tämä oli semmoinen kehityshanke, valtavan iso kokoinen pilotti. Mutta mä voisin laittaa tässä vaiheessa tuosta tämmöisiä valokuvia vähän näkyville, ja samalla niin otan tällaisen, siis tuossa puhuttiin äsken niin kuin tästä datasta ja sen tallentamisesta, niin tässä on meillä erittäin hyvä datan tallentamisväline eli kirja, ja tästä voisin lukea teille pienen pätkän. Tällä linjamies veteraani Kalle Joki
kertoo muisteloissaan vuodelta 25, että kylälle tuli insinööri Johansson, joka keräsi sakkia kasaan ja tarvittiin kuulemma eläväisiä miehiä. Kehui, että Koskivoimatoimistolla on alkanut suuret työmaat ja niin meitä lähti 8 miestä. Niin sitten aloitettiin linjan raivaus ja palkka oli 1400 markkaa kuussa. Sitten tuli esimieheksi insinööri Leinonen, joka aloitti pylväspaalutukset ja sitä tehtiin Imatralta Turkuun ja Hikiästä Helsinkiin. Leinonen kävi välillä jatkamassa opintojaan ja hänen tilallaan oli joku maanmittausinsinööri. Muuten mukava, mutta jos piippu meni tukkoon, niin ärräpäitä pääsi. 3 kuukauden kuluttua Leinonen tuli takaisin viulu mukanaan ja soitteli iltaisin taloissa ja me tanssittiin ja pidettiin lystiä naisten kanssa. Että toi tarina tuossa niin on sillä lailla kuvaa tätä koko hommaa, että siinähän oli vähän samanlaista viitettä kuin tukkilaisromantiikassa. Eli nämä vanhat Tukkijoki-elokuvat, niin ihan samanlaista touhua. Ja tosiaan niin ne ihmiset haalittiin sieltä lähiympäristöstä ja jotkut vähän kauempaa. Ja sitten ne siellä työmailla niin käytti omia vaatteitaan. Tämähän oli tämmöinen liikkuva työmaa, että kylästä kylään liikuttiin, niin kortteri hankittiin itse ja ei ollut mitään työmaakoppeja ja parakkeja. Tällä lailla se homma eteni, mutta tuosta esimerkiksi voi päätellä, että vaikka vapaa-aikanakin sitten kuitenkin oltiin yhdessä, että se taatusti tiivisti sitä porukkaa ja yhteishenkeä. Sillä lailla varmaan sitten edesauttoi sen työn etenemistä ja valmistumista, että tämä hommahan meni ihan niin kuin nykyään Fingridilläkin, niin ihan aikataulu ja budjetin mukaan, että valmistui vuonna 28 lopussa, oli kaikki jo valmista ja sitten 29 tosiaan otettiin käyttöön. Ja tähän tietenkin liittyy myös, tuossa puhuin aika paljon voimajohdosta, mutta myös 6 sähköasemaa rakennettiin ja siellähän ei se tavara tietenkään ollut Suomesta silloin, että se tuotiin ulkomailta. Mutta luotiin myös siellä perusteet rakentaa ja kunnossa pitää näitä sähköasemia. Sitten jos tuosta Rautarouvasta vielä niin kuin kertoo, mitä sille sitten tapahtui, että no te tiedätte jo, että tänä vuonna viimeinen osa lähtee pois, mutta onhan toi todella, todella hienosti niin kuin kunnossa pidetty vuosikymmenet ja se kuvaa myös tätä meidän mentaliteettia varmaan niin kuin Suomessa yleisestikin. Eli tehdään hyvin ja pidetään kunnossa. Ja tämä on varmaan yksi seikka, minkä takia me vielä nykyäänkin benchmarkkauksessa pärjätään maailmalla hyvin. Et meillä on semmoinen kunnossapidon vahva perinne ja yksi lisäjuttu, mikä tuossa projektissakin oli ja mikä meillä on, että aina kehitetään ja mennään eteenpäin. Et nämä seikat oli tuossa jo tuolloin. Joo, tästä tuli nyt sitten lyhyt oppimäärä, vai oliko vähän pitkä tästä kantaverkon synnystä. No sen verran voisi Rautarouvasta vielä kertoa, että tosiaan ne johtimet, mitkä siellä oli valmistettu kuparista, niin sitten jossain vaiheessa 60-luvulla päädyttiin siihen, että me tarvitaan enemmän siirtokykyä siihen yhteyteen ja sitten samalla siellä oli noi lasieristimet oli huonoksi päässyt menemään, niin polkastiin semmoinen projekti liikkeelle, että noi vaihdetaan ne kupariköydet teräsalumiinisiin ja 2 tehokkaampaa virtapiiriä saadaan tällä lailla. Ja se romukuparin hinnalla niin saatiin tämä koko projekti maksettua. Että nykypäivänä ei varmaan onnistuisi työn hintaan niin korkea, mutta silloin se onnistui 60-luvulla vielä. Ja se Rautarouva osittain alkoi kyllä rapistumaan sitten perustusten osalta, että nehän oli tehty siellä paikan päällä ne
kaikki perustukset, niin siis niistä materiaaleista, että sementti tietysti tuotiin muualta. Mutta kyllä enemmän tässä on ollut syynä se, että on haluttu sitten lisää, niin paljon lisää siirtokapasiteettia sitten, että ollaan jouduttu uusimaan niitä. Ja siitähän nyt tässä viimeisessäkin itse asiassa on hyvin pitkälti kyse, että lisää siirtokapasiteettia tarvitaan. Joo, lähdetään nyt sitten tähän toiseen osioon, eli katsotaan, miten tämä kantaverkko on kehittynyt, ja toi Jukkahan tuossa jo paljasti, että 4 aaltoa, ei 3, vaan 4. Ja ensimmäinen aalto oli tietysti tämä Rautarouva, ja sitten siihen vielä lisättiin muutamia tuonne pohjoiseen päin Keski-Suomeen asti, niin noita johtoja, ja tämä oli se ensimmäinen aalto. No sitten se seuraava aalto niin oli tämmöinen. Eli silloin sota-aikaa jo oltiin havaittu, että toi Imatran sijainti on hivenen kiusallinen tuolla, niin strategisista syistä alettiin katsomaan myös muita vaihtoehtoja, ja itse asiassa sodan aikana oli jo tämä Harjavalta Helsinki tuon yksityisen teollisuuden osalta niin rakennettu, ja sehän takasi sen, että talvisodassa ei ollut kuin 5 minuuttia, niin Helsinki pimeänä, että sen erittäin tärkeässä roolissa oli myös toi johto silloin. Mutta joka tapauksessa niin tuonne menetettiin Rouhialaa ja muuta, niin sitä käännettiin katse tuonne pohjoiseen, ja ensimmäiseksi valjastettiin toi Oulujoki, ja sieltä sitten rakennettiin ihan etelään asti niin 200 kilovoltin jännitteinen johto, joka otettiin vuonna 1949 sitten käyttöön. Ja Oulujoen valjastuksen jälkeen niin siirryttiin tuonne vielä pohjoisempaa Kemijoelle, ja sieltä sitten rakennettiin uusi linja, joka nyt sitten tulikin 400 kilovoltilla, ja tuossa itse asiassa on muuten se ensimmäisiä pylväitä. Tämä 400 kilovoltin johto otettiin vuonna 1960 käyttöön. Tuossa on sitten yksi lisää merkittävä seikka tälle historialle, eli silloin rakennettiin, eli vuonna 1959 valmistui johto tuonne Ruotsiin, ja tämä johto, tai sen jälkeen sitten keväällä, niin synkronoitiin Suomeen, eli tahdistettiin Suomen ja Ruotsin verkko. Et siitä tässä voisi juhlia yhtä hyvin 60-vuotista synkronikäyttöä. Et hyvin, hyvin merkittävä tapahtuma oli toi myös. Ja toi pylväs oli ainutlaatuinen maailmassa, että ensimmäinen 400 kilovoltin harustettu pylväs. Että Ruotsissa oli kyllä aikaisemmin ehitty pahus soikoo tekee 400 kilovolttia, mutta se oli kuitenkin niin semmoisilla vapaasti seisovilla pylväillä. Toi on ihan Suomessa kehitetty rakenne. No sitten matka jatkuu, ja nyt mennään sitten tämän historian kaikkein niin kuin isoimpaan aaltoon. Tässähän niin kuin 70, 60, 70-luvulla niin tämä sähkön käyttöhän räjähti käsiin. Eli tarvittiin ihan mielettömästi uutta voimalaitoskapasiteettia, ja niinpä sitten päädyttiin rakentamaan Olkiluotoon ja Loviisaan ydinvoimalaitoksia, mutta sitten tänne muualle tehtiin näitä lämpövoimalaitoksia, ja sen aikaiset verkon suunnittelijat sitten miettii, että miten tämä yhtälö voidaan ratkaista, niin päädyttiin siihen, että tämä homma ei muuten pelitä, kun pitää rakentaa tämmöinen koko Etelä-Suomen kattava rengasverkko. Sitä alettiin sitten epävirallisesti kutsumaan myös nimellä atomirengas. Ja tästä ei kaikki tietenkään tykännyt, koska jo silloin oli ydinvoiman vastustajia, niin toi nimi ei ihan ollut sitten, sanotaan, että kun maalunastusta ja muuta tehdään, niin välttämättä hyvä.
Mutta joka tapauksessa niin toihan oli, voi sanoa, että meidän nykyinenkin tämä sähköjärjestelmä niin kyllä nojaa aika pitkälti tuohon verkkoon, mikä silloin rakennettiin. Et se on taannut sen, että meillä ei ole ollut käyttöhäiriöitä. Ja tietysti ei se nyt yksin sitä ole tehnyt, että tarvittiinhan sit lisää myös näitä 400 kilovoltin yhteyksiä edelleen tuonne pohjoiseen ja rakennettiin myös 400 kilovoltin yhteys tuonne Ruotsiin. Että tässä näkyy sitten, jos ajasta jotain poimii, niin sitten tuli jo noin tietokoneet käyttöön ja suunnittelu siltä osin ehkä helpottui, en tiedä. Ne käytöt oli silloin vähän vaikeita kyllä. Mutta hei, sitten edessä on tämä meidän neljäs aalto. Mehän nyt ollaan käymässä sitä parhaillaan siinä tuli taas piuha aika paljon. Ja jos tästä aallosta nyt ottaa jotain poimintoja, ensinnäkin nämä sähkömarkkinoiden avautuminen ja edistäminen, nämä kaapeliyhteydet Ruotsiin ja sitten Viroon on rakennettu tänä aallon aikana. Ollaan rakennettu paljon myös muutakin voimajohtoja ja sähköasemia, mutta ehkä sitten merkittävin näistä on tämä, ainakin nyt lähimuistista, niin on toi rannikkolinja. Eli sen merkitys on kyllä todella, todella iso. Ilman sitä ei tätä tuulivoimaa, mikä nyt pystytään Suomeen ottaa, niin ei millään pystyisi. Tuon investoinnin ne kaikki, mitä silloin mietittiin, että miksi se rakennetaan, ne kaikki on toteutunut. Et todella, todella tärkeä johto ja kyllä nyt kun vielä mietitään tätä tuulivoimaa, mitä just parhaillaan valtiovalta on antamassa lisätukea, mutta sitten myös nythän tuulivoimaa rakennetaan ilman tukiakin, niin kyllä tuo johto on ihan elintärkeä, että siitä voi olla todella tyytyväinen. Ja tästä jos sitten poimii tämän ajan jotain saavutuksia, niin kyllä mä niin kuin sanoisin, että toi peltopylväs on ollut sellainen juttu, mikä sitten on ollut meille aika ratkaiseva sillä lailla, että me ollaan pystytty vähentämään maanviljelylle aiheutuvia haittaa sen avulla melkoisesti. Mä oon siitä tosi tyytyväinen, että me ollaan toi saatu aikaan. Tässä oli tämä osuus, eli nyt on käyty se 90 vuotta, yli 90 vuotta läpi, että aika nopeasti meni, että monta minuuttia ei kuitenkaan käytetty siihen. Ja tässä on kasassa nyt aikamoinen tosi hyvä verkko tähän tilanteeseen, mutta nyt sitten kun siirrytään tähän mun esityksen kolmanteen osioon, niin tämähän on tämä tulevaisuus. Ja tuossa me jo kuultiin, että ehkä tätä ei kannattaisi puhua ollenkaan, että voi mennä pieleen. Mutta niinhän se meni silloin aikanaan, kun Imatran voimalaitostakin oli saatu valmiiksi, niin porukka sanoi, että tätä sähköä ei ikinä Suomessa tarvita näin paljon kuin mitä tuo voimalaitos voi tuottaa. Niin kyllä se tulevaisuuden ennustaminen on todella, todella vaikeaa. Tässä näkyy vähän niitä asioita, mitä nyt parhaillaan on meneillään. Eli noi kaupungeissa näitä lämpövoimalaitoksia tulee vähenee ja hiilivoima sitten ensi vuosikymmenellä poistuu käytöstä. Ja sitten meillä tulee lisää tuulivoimaa ja se kyllä näillä näkymin niin sijoittuu hyvin pitkälti tuonne pohjoiseen. Niin Suomessa, mutta myös Ruotsissa ja Norjassa tulee sinne paljon tuulivoimaa. Ja toisaalta sitten tuonne Etelä- ja Keski-Eurooppaan tulee lisää aurinkovoimaa. No tuleehan sitä aurinkovoimaa varmaan tänne meillekin, mutta ehkä se on kuitenkin vähän pienimuotoisempaa. Ja sitten täällä tämä yhteiskunnan riippuvuus sähköstä, niin sehän kasvaa aina vaan, että eihän me pystytä enää kauppaakaan tai ei ainakaan kaupasta saada mitään ulos, jos ei sähkö toimi ja samoin töissä ei voi mitään tehdä. Mutta sitten tämä, mitä
mikä tuli tuossa aikaisemmissa puheenvuoroissa myös jo esiin, niin tämä sähkön käyttö tulee kasvamaan myös sitä kautta, että päästöjä vähennetään niin liikenteessä, lämmityksessä kuin teollisuudessakin. Ja nämä kaikki sitten tulee merkitsee sitä, että me tarvitaan sitä siirtokapasiteettia sieltä pohjoisesta. Mutta tuossa on vielä tämä kuva, missä tämä on pari vuoden takaa, ja tuulivoima oli silloin varmaan lähellä tota luokkaa, mitä meillä oli. No ehkä vähän enemmän oli silloin, mutta joka tapauksessa niin se oli suurin piirtein tuon uuden Olkiluoto kolmosen niin verran, ja menee muutama päivä, niin sitä ei ole siellä juuri nimeksikään. Että tämä homma meidän täytyy niin kuin tulevaisuudessa hanskata, että miten se tehdään, niin se on se suuri asia, ja kyllä siinä on toi kulutusjousto näyttelee isoa osaa. Meidän täytyy vesivoimaa saada säätökäytölle ja sitten tämä sähkön varastointi. Et siihen näitä ratkaisuja mietitään ja tehdään tällaista älykästä tulevaa verkkoa. Mutta sen lisäksi niin kyllä me tätä siirtokapasiteettia tarvitaan. Ja mehän tuossa sitten vuosi sitten saatiin valmiiksi semmoinen verkkovisio 2040. Eli katsottiin, meillä oli tiedossa näitä keskeisiä trendejä, mutta sitten myös näitä epävarmuuksia. No näiden epävarmuuksien lisäksi ehkä vielä jos poimii jo yhden, niin on se, että kuinka nopeasti, just mitä tuossa edellisessä puheenvuorossa tuli, niin kuinka nopeasti se tuulivoima tulee ja niin kuin kannattavammaksi. Ja mikä on sitten aurinkovoima ja tuulivoiman suhde. Niin tämmöiset asiat, mutta sitten että onko kansallinen vai kansainvälinen energiapolitiikka ja sitten, että tuleeko hajautettu vai keskitetty järjestelmä. Niin meillä oli 4 hyvin erilaista tulevaisuutta. Että tämähän on, millä ehkä sitä tulevaisuuden niin kuin epävarmuutta voi niin kuin poistaa, on se, että me myös tehdään erilaisia tulevaisuuksia, eli skenaarioita. Ja näiden skenaarioiden pohjalta sitten rakennettiin verkkoa. Ja kyllä ne siellä 2040 paikkeilla oli jo pikkusen erilaisia. No ainakin yksi vaihtoehto niistä, mutta se mikä oli aika niin kuin tavallaan positiivista niin kuin verkon rakentajien näkökulmasta oli se, että se tulevaisuus näytti vuonna 2030 hyvin samanlaiselta. Eli samat verkkovahvistukset näissä kaikissa todella erilaisissa maailmankuvissa. Siis siellä oli off-grid-ratkaisuita ja kaikkea oli keskitetty, että Euroopassa yhdessä päätetään asioista ja oli silleen, että maat on vähän itsekkäämpiä ja tekee näitä itse. Niin siitä huolimatta meidän tämä verkkoratkaisu 2030 on suurin piirtein sama. Ainoa, mikä tässä ehkä on, niin on se aikataulu just, että millä kiireellä tätä joudutaan tekemään. Mutta nythän, jos tätä tilannetta vähän avaa, niin tosiaan me ollaan päätetty rakentaa tämmöinen metsälinja, mutta että sen päätöksen lisäksi niin tarvitaan siitä vielä eteläänpää viedä se tuossa ennen vuosikymmenen loppua. Sitten Svenska Kraftnätin kanssa on hienosti sovittu tuosta kolmannesta yhdysjohdosta, joka valmistuu viimeistään 2025. Mutta nämä ei tule riittämään, että kyllä me tarvitaan ihan varmasti tuo järvilinja. Että se tuulivoima, mä olen täysin samaa mieltä kuin tuossa äskeisessä esityksessä tuli. Ja se tuulivoima voi tulla paljon nopeammin kuin mitä me arvioidaan. Että se, mikä tässä ehkä puuttuu, niin voi olla, että me tarvitaan tännekin vielä vähän lisää kapasiteettia. Riippuen vähän siitä, mihin se tuulivoima tuolla tulee sijoittumaan. Et hereillähän tässä täytyy kaiken aikaa olla, että ja ne triggerit, mitä on laadittu, niiden mukaan eletään. Et tietysti valmistelevaa työtä voidaan tehdä, ja kyllä me ollaan jo vähän tämän suunnitteluakin käynnistetty. Niin sen lisäksi me tarvitaan vielä yksi johto täällä tämmöinen Huittinen Forssa,
Sitten yksi olennainen seikka, mikä tänään tulee esityksessäkin mukaan, niin tämä kantaverkko on voisiko sanoa palaamassa kantakaupunkiin, niin on Helsinkiin verkkoalla vahvistamassa, eli tulee 400 kilovoltin yhteys pääkaupunkiseudulle. Et tässä suurin piirtein oli tämä, miltä tämä tulevaisuus niin kun näyttää, mutta Johan tuossa edellinen puhuja sanoi, että tämä ei tule toteutumaan näin, että tulevaisuuden ennustaminen on vaikeaa. Mutta tuossa on tosiaan monta erilaista skenaariota näkyvissä. Sitten mä haluaisin tässä lopuksi vielä niin kuin vetää tätä yhteen. Hyvä juhlaväki, edessämme on suuri sähköjärjestelmän murros. Vahva ja edelleen vahvistuva kantaverkko luo hyvän alustan muille toimenpiteille, joiden avulla uusi puhtaaseen energiaan perustuva sähköjärjestelmä toimii yhtä luotettavasti kuin tänään. Niinpä kantaverkon nykyisillä suunnittelijoilla, rakentajilla ja kunnossapitäjillä onkin yhtä pyhä tehtävä kuin heidän edeltäjillään lähes 100 vuotta sitten. Tähän tämä mun esitys päättyi, ja tässä on ilmeisesti olisi aikaa yhteen kysymykseen, tai kommenttiin, jos tämmöistä tulee. Eiköhän me anneta aplodeja. Joo, Kari, et sä yhdellä kysymyksellä varmaan tästä selviä tästä hommasta. No niin, nyt saa vapaasti kysyä. Saattaa olla viimeisiä mahdollisuuksia esittää Kuuselalle kysymys. Kuka ensin ehtii? Sillä aikaa, kun mietitte, niin minä tietysti esitän yhden kysymyksen. Apua. Jos ajatellaan, kun sä vähän itse asiassa siihen tulitkin tuosta Rautarouva-projektista ja näytit siellä sitä projektia ja työmiehiä ja muuta, niin ja meilläkin on täällä paljon nyt sit rakentajia paikalla, niin mikä olisi yksi sellainen perusajatus, jonka me voisimme heiltä oppia ja tuoda tähän päivään? No, mä sanoisin näin, että toi työntekijöiden niin kuin kuuntelu ja ottaminen mukaan tähän kehitykseen, niin kun mä luin, niin musta se oli silleen, niin kuin, sieltä niin kuin tuli todella vahvasti esiin, että kun niitä hommia tehtiin, niin sitä kehitettiin oikeasti yhdessä, ja insinöörit ei ollut niin ylpeitä, etteikö ne olisi kysynyt neuvoa niiltä, jotka oikeasti sitä hommaa siellä teki. Että mä sanoisin, että toi olisi aika hyvä neuvo. Joo. Insinöörit ei saa olla ylimielisiä. Hyvä pointti. No niin, sitten käsiä ylös. Pakko löytyä joku. Sieltä, hyvä. Pohjois-Norjan saattaa olla suunnitteilla tuulivoimaa lisää. Ehkä tuossa Suomenlahden etelärannikolla siellä on lauhdevoimaa paljon, minkä kannattavuus saattaa tästä rapautua. Miten teillä oli tämä kansainvälinen, mutta miten vahvasti tämä kansainvälinen ja erityisesti lähialueiden kehitys teillä näkyy tässä myös Suomen suunnittelussa? Kyllä ne näkyy siellä hyvin vahvasti, että nämä erilaiset tulevaisuudet nimenomaan tarkoittaa sitä, että kuinka paljon tuodaan ulkomailta Suomeen sähköä tai täältä viedään. Että kyllä se näkyy siellä äärimmäisen suuressa roolissa. Mutta sitä, että onko siellä toi Pohjois-Norjan sähkö minkälaisessa roolissa, niin se on ehkä semmoinen enemmänkin sitten juttu, missä vaikuttaa myös nämä yhteydet, mitä on rakennettu. Että sieltä tulee tällä hetkellä kyllä varmasti rajoituksia vastaan. Mut tärkeä pointti ja meilläkin, että kantaverkkoa ei voi suunnitella ja energiapolitiikkaa suunnitella riippumatta naapurimaista, niin tämähän on se driver justiinsa, ja nyt se sitten lisää tietenkin sitä kompleksisuutta, mistä tässä oli. Hyvä, Kari. Nyt mä kiitetään. Joo. Ja mä luulen, että nyt kun ollaan tässä kaikki paikalla, niin annetaan aika raikuvat aplodit Karille. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Ja mä halusin vielä, kun mulla on nyt tilaisuus nähdä teitä näin paljon tässä, jotka mä tunnen hyvin, niin mä haluan kiittää erittäin hyvästä yhteistyötä. Tätä hommaa on ollut aivan mieletöntä tehdä teidän kaikkien kanssa yhdessä. Kiitos.